paras asia kansanopistossa on ehdottomasti kaikki ihmissuhteet ja ihmiset ja kohtaamiset, mitä mä oon päässyt kokemaan mun opintojen aikana ja kaikki projektit. Mun opiskelussa parasta on se, että meidät opiskelijat otetaan huomioon omana itsenä. Ihan sama mikä tausta on, niin sitä ei tuomita. Semmoinen yhteisöllisyys meidän ryhmässä on, kun ollaan siellä koulussa, niin kaikki otetaan huomioon. No parasta on ollut se, että on voinut viedä sitä koulussa opittua suoraan sinne työelämään. Sen takia, kun on käynyt koko ajan töissä siinä ohella, niin on päässyt heti hyödyntämään niitä menetelmiä, mitä on oppinut sitten siellä koulussa. Kansanopistossa todellakin saa olla sellainen kuin on ja pitääkin olla. Meillä on opettajat sanonut oikein erikseen, että tämä nuoriso- ja yhteisöohjaajan duuni on semmoinen, mitä tehdään omalla persoonalla. Tuntuu, että mut on kohdattu kansanopistossa tosi hyvin, että mut on otettu yksilönä huomioon ja sitten meillä on muodostunut opiskelijoiden kanssa semmoinen hyvä ryhmähenki, että me ollaan yhdessä autettu toisiamme ja selvitty sitten kaikesta. Mä oon oppinut kansanopistossa nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi, miten mä kohtaan ja ohjaan ja miten mä kohtaan erilaisia ihmisiä ja miten mä pystyn kommunikoimaan erilaisten ihmisten kanssa. Yeah, actually I have been learning how to be consistency and resilient from Finnish culture because Finnish people are really consistency to do something. Opintojen suunnittelu on ollut yksilöllistä siinä, että ollaan opettajien kanssa aina mietitty aina tilanteen mukaan, että kuinka edetään eteenpäin. Ja tosi hyvin opettajilta on saanut tukea sitten sen oman suunnitelman tekemiseen ja neuvoa, että kuinka noista näyttöviikoista suoriudutaan.